Näin helppoa uniapnea-laitteen käyttö on kannettavalla virtapankilla. Ladataan virtapankki täyteen ennen reissua. Varmistetaan, että uniapnea-laitteen letkun lämpötila on asetettu kohtaan pois ja kosteustaso on 0. Tämä on tärkeää, koska letkun lämmittäminen kuluttaa paljon virtaa. Tämän jälkeen yhdistetään varavirtalähde CPAP-laitteeseen konverterilla. Vaikka varavirtalähteessä olisi normaali pistokepaikka, kannattaa CPAP-laitetta käyttää aina konverterin kanssa, jolloin hukkavirtaa kuluu mahdollisimman vähän. Tässä suosituimmat mallit käyttöaikoineen. Sandberg 7.1 3-4 yötä yhdellä latauksella. Edellisen isoveli Sandberg 8.1 4-5 yötä yhdellä latauksella. Laupunk 500 noin viikon yhdellä latauksella. Ja sitten virtapankkien kuningas Laupunk 2-tonninen toimii jopa kuukauden yhdellä latauksella. Lisäksi näitä kaikkia virtapankkeja voi ladata aurinkopaneelilla, jolloin pärjäät vaikka koko kesän ilman perinteistä sähköä. Ja jos käytön suhteen tulee mitä tahansa kysyttävää, olemme täällä teitä varten. Nähdään Broshopissa.